on hyvää kasvua ja huonoa kasvua. Että esimerkiksi mä en haluaisi, että minun yritys kasvaisi vaikka esimerkiksi maailman luonnonvarojen kustannuksella. Kasvu on myös uusiutumista. Ja tarkoitus ei ole tehdä samaa nopeammin tai samaa enemmän, vaan kasvuryhmässä tarkoitus on tehdä uusia asioita ja uusiutua, muuttua. Ja se kiinnostaa meitä. Kun Saalasti kasvoja kehittyi, niin mä koin, että minusta tuli sille jarru. Musta tuli kehityksen tulppa, koska kaikki asiat kulki minun kautta. Toimi tiettyyn rajan saakka tosi hyvin. Mut sen jälkeen mä mietin, että mun pitää joko lisätä kontrollia, jotta isompi organisaatio pysyy näpeissä, tai sitten mun pitää jakaa vastuuta alemmas, vastuuttaa, siirtää päätöksenteko sinne, missä tavallaan työt tehdään. Ja mä päättelin, että jos mä lisään kontrollia, mä lisään byrokratiaa, turhaa työtä, tekemistä, taas tällä toisella puolella se energia voidaan käyttää meidän asiakkaisiin. Ehkä mä olisin vähän älyllisesti epärehellinen, jos mä sanoisin, että mua siinä kasvussa joku motivoi, vaan mua motivoi siinä, että asiat tehdään hyvin ja asiat tehdään aina paremmin, että jatkuvasti parannetaan. Ja siitä päästään siihen, mikä on mulle läheistä, eli tämä valmentaminen. Niin se lähtee siitä, että ihmisen pitää oikeasti saada tehdä omaa työtään koskevat päätökset ihan itse. Meillä, vaikka esimies olisi eri mieltä, kunhan kysyy mielipidettä, neuvoa, niin ihminen saa tehdä omaa työtään koskevat päätökset ihan itse. Tämä valmennusaspekti, niin se tulee joka puolella mun elämässä esiin. Mä hakeudun selvästi sellaisten ihmisten seuraan ja mun seuraan hakeutuu sellaiset ihmiset, joilla on samanlainen ajatus siinä, että niin kun hauskaa pitämällä tullaan paremmaksi. Mun on vaikea sanoa, kummassa mä opin enemmän, siinä kun joku kysyy multa vai siinä, kun mä kysyn joltain toiselta. Mun mielestä molemmissa oppii. Ja niin kai sen pitää ollakin, koska vuorovaikutustahan se on kasvuryhmäkin.